Moikka moi ja tervetuloa seuraamaan tätä videota, jossa mä kerron vähän tästä työkirjasta lisää. Mä oon tosiaan Nuori Yrittäjyys Kyrönmaa-hankkeen koordinaattori Annika Kartano ja mä oon tehnyt tämmöisen työkirjan just sulle avuksi siinä, että sä voit alkaa havainnoimaan ympäristöstäsi erilaisia yritysideoita. Ja sitten kun sulla on syntynyt ideoita, niin tää työkirja antaa myöskin työkaluja siihen, että miten sä lähdet oikein testaamaan sitä. Ja ideoitahan kannattaa aina testata ennen kuin niitä lähtee isommin toteuttamaan ihan konkreettisesti yrityksiksi. Yes, eikä lähdetä pureutumaan tähän kirjaan tarkemmin. Tätä on tosiaan tehty yhteistyössä kyrönmaalaisten yrittäjien kanssa ja hankehan on Leader-rahoitteinen, niin sen takia täällä tietenkin on sitten nämä kaikki logotkin. No ensinnäkin, sit kun sä saat tämän fyysisen työkirjan käteesi tai täytät tätä sähköisesti digitaalisena, niin tänne voit kirjoittaa oman nimesi ensimmäisenä. Ja hirveästi on tässä kirjassa asiaa ihan vaan sen takia, koska mä oon tässä huomannut hankkeen aikana, että te nuoret olette eri vaiheissa. Osa vasta saa kuulla yrittäjyydestä ja heidän kanssa käydään läpi, että mitä se on, kuka on yrittäjä, mitä on yrittäjämäiset taidot. Tai sitten jollakin on vaikka jo se 4H-yritys itsellä ja lähtee sitten sitä edistämään. Tai jo ihan niin kuin toiminimi, osakeyhtiö, ihan tämmöinen virallinen yritys on. Joten lähde tätä kirjaa etenemään asia kerrallansa. Paljon on tosiaan asiaa, mutta se on tosi hyvä jättää asioita myös hautumaan ja nukkuu yön yli. Puhu kaverille siitä ideasta jollekin läheiselle tai ylipäätään kirjoittaa niitä omia ideoita ylös ja antaa niitä vähän hautua. Ensimmäisestä luvusta käydään vähän läpi, että mikä on tämä NYK-hanke. Ihan siitä syystä, että hanke ei ole varmaan kaikille tuttu. Ja tänäkin syksynä, kun mä tätä äänittelen tai kuvaan tässä marraskuussa 2023, niin mä oon taas tässä syksyllä päässyt uusia ysiluokkalaisia kiertämään. Niin ollaan sitten haluttu vähän kättä pidempään antaa myöskin tietoa tästä hankkeesta. Ja ihan kun nämä työkirjat sitten sinne kotiinkin menee, niin saa sitten tietoa, että mistä on oikein kysymys ja kuka Annika siellä kouluissa on ollut vaikka kieltämässä tai kuka näistä jutuista kertoo. Yes. Sitten sanon, että millainen on hyvä yritysidea ja hyvällä ja onnistuneella yritysidealla on asiakkaiden mielestä tarvetta. Se ratkaisee jonkin heidän ongelmansa, parantaa elämänlaatua, helpottaa arkea tai antaa heille mielihyvää. Voidaan ottaa vaikka esimerkiksi ruokakauppa ja sitten Netflixi. Mehän ei tällä hetkellä pärjättäisi ilman ruokakauppaa ja niitä yrityksiä, jotka ensinnäkin tuottaa sinne tuotteita, kuljettaa niitä sinne, ylläpitää niitä, kierrättää niitä ja näin poispäin. Ja sitten vaikka Netflix on semmoinen, mitä ilman me kyllä pärjättäis, mutta se tuottaa meille mielihyvää ja me halutaan maksaa siitä. No sitten idean asiakasryhmä voi olla hyvin pieni ja rajattu, joten hyvän idean ei tarvitse olla saatavilla kaikille. Jos sä mietit vaikka parturikampaamoa tai jotain valokuvaajaa, niin ne voi miettiä tosi rajatustikin sitä niiden ideaa ja palvelutarjontaa, eli sen ei tarvi olla niin kuin kaikille. Ei tarvi parturikampaajana vaikka osata ihan kaikenlaisia hiuksia leikata tai voi keskittyä vaikka miehiin, naisiin, luonnonkihariin, afroon. Tosi paljon erilaisia vaihtoehtoja. No sitten maaseutupaikkakunnalla saattaa puuttua kahvilapostikuvia ottava valokuvaamo, lähiruokaa myyvä kauppa tai jokin tiettyä kohderyhmää yhteen tuo tapahtuma. Eli maaseudulla on ihan hirveästi hyvää maaperää sille, että sä lähdet kokeilemaan jotain sun ideaa tämmöisenä niin kuin pop-up-tyylisenä. Eli se voi olla yhden illan, yhden päivän, muutaman viikon kestävä juttu. Ja sä oot käyttänyt siihen omaa aikaasi ja toivottavasti saat siitä sitten myöskin takaisinpäin itsellesi tuloja. Ja oot ylipäätään testannut sitä, että mitenkä se niin kuin voisi toimia täällä. Ja mä yritän tässä sanoa myöskin sitä, että niin kuin kaikille oppilaille, mitä mä tapaan, että ei tarvi ylipäätään niin kuin yrittää miettiä sellaista yritystä, joka toimisi tuolla harmaimpanakin joulukuisena päivänä, vaan tosiaan niin tälleen pop-up-tyylisesti, että voiko se olla joku yksi ilta, jolloin se olisi toiminnassa vaikka joku pop-up-kahvila ja näin. Sekin voi olla tosi kiva juttu ja silti kertovat ihan valtavasti itsellesi erilaista tietoa ja taitoa. No sitten on hyvä muistaa, että ihmiset tulee usein valmiin
tai siis ovat valmiita tulevaan hyvän palvelun perässä pitkiäkin matkoja. On paljon esimerkiksi sellaisia ravintoloita, joihin mä oon itsekin mennyt, ne on ihan toisella puolella Suomea, ja sitten mä niin teen siitä semmoisen reissun, että ei vitsi, että tuolla on tommonen juttu, todellakin haluan mennä kokemaan sen, että ei muuta kuin pakataan auto ja lähdetään sinne. Eli jos saat siitä sun jutusta vähän niin kuin ilmiön, niin ihmiset voivat tulla pitkänkin matkan päästä, eli panostaa myöskin siihen sosiaaliseen mediaan sitten siinä ideassa. No sitten tässä samassa luvussa on vielä, että hyvä idea ei kilpaile hinnalla, vaan erinomaisella asiakaspalvelulla, eli laadukkaalla työllä, kohteellisella käytöksellä ja helposti saatavilla olevilla palveluilla ja tuotteella. Kyllä, just näin. No sitten käydään ylipäätään läpi tässä kirjassa, että kuka on yrittäjä. Yrittäjiä on monenlaisia, voi olla kivijalkakauppaa, voi olla verkkokauppaa, tuotetta, palvelua, jotakin digiassarointia, mitä tahansa lähestulkoon tänä päivänä. Ja sitten on paljon semmoisia aloja, että sä et oikein voi olla muuta kuin yrittäjä. Jos on mietin vaikka festarilla artisteja, niin bändejä, niillä oikeastaan poikkeuksetta kaikilla on yritys siellä taustalla. Että eipä oikein ole tänä päivänä sellaista tahoa, niin kuin ainakaan isompaa, joka palkkaisi jotakin bändejä tai artisteja omille listoillensa. Eli kyllä ne pääsääntöisesti on yrittäjiä. Ammattiurheilijatkin on todennäköisesti tänä päivänä lähes kaikki yrittäjiä. Taiteilijat, valokuvaajat, graafisen alan suunnittelijat, stylistit, jalkahoitajat, parturikampaajat, kosmetologit, maanviljelijät, koneurakoijat ja niin edespäin. Verkkokauppiaat ja kaikki semmoset. Lähde miettimään sun omaa lähipiiriä, onko siellä yrittäjiä, minkä alan yrittäjiä he ovat, miten he tekevät sitä omaa juttua, miten markkinoivat. Ja no tässä päästään myöhemmin siihen, että onko vaikka joku semmoinen yritys, joka toimii jo ja sulla olisi kiinnostusta lähteä samalle alalle ja sitten että sä voisit tehdä sen itse paremmin. Yes, no yrittäjällä on paljon vastuuta ja vapaata. Yrittäjä ei saa mitään konkreettista kuukausittaista niin kuin säännöllistä palkkatuloa, vaan sitä täytyy tehdä tosi paljon työtä sen eteen, että itsellä olisi sitten niitä tuloja koko ajan jotakin projektia tulossa tai tekee sellaisia myynnillisiä ja markkinallisia juttuja, että varmasti olisi sitten ensi viikollakin tilillä rahaa. Eli koko ajan pitää niin kuin olla semmoinen tulevaisuuteen katsova positiivinen ilmapiiri siinä yrittäjänä, että on niitä, saa maksettua itsellensä palkkaa, että on tuloja. No sitten tosi tärkeä, mitä on yrittäjämäiset ominaisuudet. Niitä me tarvitaan, oltiin me sitten palkkatöissä tai yrittäjänä. Todennäköisesti niiden nuorten elämät myös on paljon semmoista, tai tulee olemaan paljon semmoista, että välillä ollaan palkkatöissä, välillä ollaan yrittäjiä, välillä saattaa tai vissiin yrittäjänä ja on kaikenlaista hybridimallia ja mitä tahansa pätkätyötä ja muuta projektia, missä on mukana. Niin on tosi hyvä asennoitua semmoiseen rohkeeseen, omatoimiseen, yrittelijäisyyteen työpaikoilla niin, että pärjää monenlaisessa työssä. Oppii ratkaiseen haasteita, sietää riskejä, stressiä. Ja teillä nuorella erityisesti niin on jo tosi hyvät digitaidot ja tekniset taidot, että tuotte työelämässä olemaan niiden kanssa tosi paljon edellä, vaikka ihan vaan meikäläiseen verrattuna. Se on jopa vähän pelottavaa. Jos miettii nyt vaikka puhelinta, sosiaalista mediaa, tietokoneet, koodaamista, ohjelmointia, robotiikkaa ja tällaista, että niitä saatetaan jo käydä ihan jossakin peruskoulussa, yläkoulussa ja lukiossa ja tämmöisissä, että ei minun aikana ole ollut mitään sellaisia. No sitten tarvii tosi hyviä viestintätaitoja ja esiintymistaitoja. Niitä ei aina kaikille meille tule ihan selkärangasta, eikä mullekaan esimerkiksi esiintymistaidot ole tullut mitenkään sillä luonnostansa. Mä oon käyttänyt tosi paljon itse aikaa, energiaa, vaivaa siihen, että mä oon opetellut valmistautumaan tilanteisiin, käyttämään mun ääntä, eleitä, tilaa hyväkseni ja esiintymistaidothan ei sitä tarkoita esimerkiksi, että otetaan niin kuin jotain roolia, vaan että me valmistaudutaan ja tosiaan niin tiedetään, mihin me ollaan menossa ja osataan toimia siinä tilanteessa. Se on myöskin semmoista tilanneälykkyyttä. Ja kannattaa katsoa
netistä vaikka tosi paljon erilaisia videoita tuohon esiintymis- ja viestintätaitoihin, koska se on myös tosi paljon siitä kiinni, että miten meidän ideat vaikka ymmärretään, miten me työpaikalla, miten me teemme meidän vaikka luokkakavereille tällä hetkellä, niin miten me kerrotaan ideoista. Sanotaan vaikka, että me haluttaisiin joku uusi frendi harrastukseen mukaan. Miten mä lähden kertoa sitä, että se ensinnäkin ymmärtää, se innostuisi siitä kanssa, se lähtisi kokeilemaan sitä. Niin se on tosi paljon niistä meidän omista viestintätaidoista kiinni. Eli esiintymistaitoja ja sosiaalisia taitoja. No sitten herkkyys ja vauhdikkuus saattaa olla koulussa epätoivottuja, mutta itse asiassa ne on sitten siellä työelämässä niin tosi isoja vahvuuksia. Eli sanotaan nyt vaikka, että sulla on ADHD-diagnoosi, niin todella monella yrittäjällä myöskin on. Eli siellä koulussa se voi olla tosi haastavaa toimia sen kanssa, mutta sitten työelämässä yrittäjällä, niin se on itse asiassa kääntynytkin aivan mielettömäksi vahvuudeksi. No sitten vitosessa on vähän vinkkejä siihen oman yritysidean havainnointiin, että miten se lähtee sieltä selkärangasta sitten pikkuhiljaa, että löytää niitä potentiaalisia tilaisuuksia, että hei vitsi, että tuossa olisi tommonen rako, että mähän voisin keksiä siihen jotain. No ihan ylipäätään seurata niin kuin ympäristöä, vuoden aikoja, mitä ympärillä tapahtuu, mitä uutisissa tapahtuu. Toki niin kuin tietynlaisella suodattimella, että ei nyt niin kuin joka tunti ole siellä uutisissa, koska ne saattaa tänä päivänä olla tosi raskaita, tai ovatkin tosi raskaita nuo uutisvirrat. Mutta ylipäätään niin kuin ollaan hereillä siinä, että mitä meidän siinä omassa, mitä meidän yhteisössä tapahtuu, mitä meidän paikkakunnalla tapahtuu, mitä Suomessa tapahtuu, onko jotain trendejä, ilmiöitä. Ehkä sulla on osaamista, mihinkä tarttuu ja jonkinnäköistä ideata sitten lähtee edistämään. Nämä tulee myöskin ajan kanssa, että mitä enemmän käy vaikka erilaisissa työpaikoissa, kartoittaa tietoa, taitoa, opiskelee erilaisissa opinahjoissa, niin sitä kautta myöskin alkaa tulla tosi paljon semmoista osaamista siihen, että alkaa huomaamaan ympäriltään erilaisia tilaisuuksia, mihin voisi tarttua. No, somessa voi seurata mielenkiintoisia ihmisiä, oppii heiltä tosi paljon erilaisia asioita. Sitten lukee kirjoja, ihan vaikka historiaa tutustuu niiden avulla, tai ne voi olla faktaan perustavia kirjoja tai fiktiivisiä, mutta ne kuitenkin laajentaa meidän ihan sanavarastoa, mielikuvitusta, tai ne ylläpitää sitä, ja saadaan erilaisia näkökulmia asioihin. Oli se sitten ihan niinku tämmönen fyysinen kirja, mihinkä tarttuu, tai sitten e-kirja, äänikirja. Podcastit on myöskin tosi hyviä. Että mä kannustan tosi, tai suosittelen lämpimästi, vaikka kuuntelen välillä jotain podcasteja ja äänikirjoja, niin avartaa sitä omaa maailmaa ja näkemyksiä. Saa muilta ihmisiltä hyviä näkökulmia asioihin. Opettelee uusia taitoja, se on tosi tärkeää, me tarvitaan ihan valtavasti erilaisia taitoja, erityisesti yrittäjänä, kun sun pitää huolehtia kaikennäköistä kirjanpidosta, markkinoinnista, myynnistä, siitä itse tekemisestä, mitä sä niin kuin myyt tai tuotat asiakkaalle. Ja pitää olla niin paljon erilaisia taitoja, että niitä kannattaa jo tässä vaiheessa lähteä ihan systemaattisesti opettelemaan. Ja tähän kirjaan kannattaa sitten laittaa tosi rohkeasti ihan mitä tahansa ideoita sulla tuleekaan mieleen. Ei ikinä tiedä, mikä niistä lähtee etenemään ja ne jää tonne kuitenkin hautumaan. Se ei ole ehkä nyt tää tilanne, missä sä lähdet sitä edistämään sitä hulluintakin ideaa, mutta ehkä se tulee myöhemmin. Ja mieti sitä ideaa sillä tavalla, että erityisesti niin kuin, mitä mä omassa työssäni huomaan, että nuorilla on tosi isoja ideoita ja niillä halutaan pelastaa maailma, mikä on tietenkin tosi ihanaa. Mutta ne voi olla vähän liian isoja toteutettavia, eli kannattaa miettiä jotain sellaista, että miten sä voit pelastaa maailman ihmisten arjen kautta. No sitten tämmöisellä sivulla vähän on kuvannut sitä, että täällä sinisellä on niinku sinä itse sitten yhteisö, yhteiskunta ja maailma. Et mitä sun ympärillä tapahtuu, kuka sä oot, mitkä asiat sua kiinnostaa, mitä sä haluaisit oppia lisää. Mitä osaamista sulla ehkä on, mitä sä voisit opettaa muille, mitä tapahtuu sun lähipiirissä, tarvitaanko siellä jotain apua, ehkä sä ratkaista jonkun arjen haasteen omalla tietotaidollasi, mikä heillä on. No sitten jos mietitään niin sitä yhteiskuntatasoa, niin siellä voi vaikka miettiä, että jos niin siinä tasolla tuskastuttaa joku hitaus, voiko se keksiä siihen jonkinnäköistä ratkaisua, että asiat saataisiin nopeutettua, ne olisi resurssiviisaampia toteuttaa, entä onko jollain ihmisryhmällä
tarve, johon sulla olisi ratkaisuehdotus. Mietitään nyt vaikka jotakin vähemmistö- ja liikuntarajoitteisia, näkö- ja kuulovammaisia. Ja sitten niin kuin maailmaa, globaaleja ilmiöitä on ihan valtavasti, mitkä näkyy täällä Suomessakin, mutta kun seuraa aikaa, uutisia, somea, niin huomaa, että okei, jotain tapahtuu jo jossakin muualla ja se todennäköisesti tulee tapahtua myöhemmin Suomessakin. Pystyykö sä valmistautumaan siihen jotenkin tällä hetkellä niin, että sitten kun tämä ilmiö, asia rantautuu Suomeen, niin sä olisitkin jo ihan huippuammattilainen siinä asiassa. Ja sitten sun otettaisiin yhteyttä, että hei, meillä on tämmöinen tilanne, että voisiko tulla jeesaamaan ja mikä sun tuntipalkka oikein olisi. Yes. No sitten teema- ja ideoinnin tueksi. Mä oon laittanut tähän nyt vähän listaa, että mitä kaikkia teemoja voisi olla, minkä sulla voisi olla kiinnostus tällä hetkellä tarttuu. Ja tää toivottavasti avaa vähän sitä, että missä kaikissa teemoissa voi yrittää. Ja itse asiassa niitä on ihan valtavasti. Tässä sä voit vähän lueskella niitä. Lueskella niistä ja jos sulla on tää fyysinen työkirja, niin alleviivata sitten ihan sieltä. No sit 7-luvussa pääset kirjoittamaan tosiaan ylös niitä sun omia ideoita. On vähän enemmän tilaa ja vähemmän tilaa, jos se on joku niinku ihan vaan yhdellä sanalla, muutamalla sanalla kerrottavissa oleva idea tällä hetkellä, niin vai sinne. Ja sitten jos tarvii vähän enemmän tilaa kirjoittaa se idea auki, niin sitten on vähän enemmän tilaa myöskin. Mutta tosi rohkeasti niin kirjoita ne hulluimmatkin ideat, koska ikinä ei tiedä, mikä voi lähteä nyt tällä hetkellä. Tai jos olet aikaasi edellä, niin myöhemmin. Käymään läpi tätä, että mitä työkaluja oikein on, niin sosiaalinen media ja hakukoneet, ihan valtavan hyviä työkaluja siinä, että sä lähdet tutustumaan siihen aihepiiriin, mikä sua kiinnostaa, niin vaikka vähän enemmän, miten muut ihmiset tekee asioita, miten muut yritykset tekee asioita. YouTube, no sen avullahan voi opetella mitä tahansa, ihan valtava tietolähde. Google Trends, sieltä voit hakea tietoa hakusanoista, joita Suomessa ja maailmalla haetaan juuri nyt eniten. Eli tää vaikka mietit jotakin valokuvausyritystä, niin laita sinne, että okei, mitäs ihmiset hakee itse asiassa, millä hakusanoilla, minkälaisilla versioilla, niin sä saat niitä hyödyntää sitten vaikka niitä sun nettisivuissa, mitkä sä tulet myöhemmin tekemään. Google Forms tai SurveyMonkey on erittäin hyviä alustoja, jotka tekee kyselylomaketta. Käydään vähän myöhemmin läpi, että minkä sä saatat tarvita semmoista kyselylomaketta. No sit Canva, tosi hyvä. Mä oon itse asiassa tehnyt työkirjankin Canvalla. Eli sä oot tehty erilaisia visuaalisia esityksiä ja logoja ja bannereita sen avulla. Trello on tosi hyvä vaikka projektinhallintaan. No sit jos sä oot tehnyt jotain materiaalia, niin pitää jakaa jollekin muulle. Niin Drive, Dropboxi on tosi hyviä, WeTransfer, toi Drive esimerkiksi Dropboxiin, että sä saat säilytettyä niitä jossain pilvipalvelussa. Ja se on itse asiassa riskien hallintaa, että sä säilytät niitä jossain pilvipalvelussa sen lisäksi, että ne on sulla koneella, koska jos sun koneella tapahtuu jotain, niin sitten kaikki menee sitten siellä mukana. Yes. No sitten ihan sun oma verkosto on ihan valtava tietolähde, eli hyödynnä myöskin sitä. Pallottele sitä sun ideaa muiden kanssa. Ja muista aina lähdekritiikki sitten, kun lähdet etsimään tietoa. Julkisten ja yleishyödyllisten organisaatioiden, esimerkiksi Uusyrityskeskuksessa Suomen yrittäjät ja Suomi.fi, niin ne on tietenkin kaikesta luotettavampia tietolähteitä. Sitten jos on jotakin yritysten sivuja, mitä voi olla joskus vähän vaikea tunnistaa, että onko tämä nyt yritys vai joku yleishyödyllinen organisaatio, niin kuitenkin kannattaa pitää vähän lähdekritiikkiä sitten niissä, että hetkinen, että haetaanko tässä jotain omaa etua vai onko tämä yleishyödyllistä tietoa kaikille. No niin, miten voisit lähteä kokeilemaan sitä ideaa? Niin mä oon laittanut tähän nyt 3 erilaista esimerkkiä. Se voi olla joku ihan erilainen tapa myöskin, millä sä lähdet sitten edistämään sitä sun ideaa tai kokeilemaan. Mutta sä voit kokeilla lanseerata nettisivun tai sometilin ja sä alat seuraamaan, että okei, hei, mitäs tänne alkaa nyt tulla liikennettä, kiinnostaako tämä asia ihmisiä. Jos mä laitan sinne tällä tavalla, niin miten se puree ihmisiin, ottaako ne muun yhteyttä. Ja sitten lähtee jonkun potentiaalisen kiinnostuneen asiakkaan kanssa testaamaan sitä. Ja sä voit vaikka vähän halvempaan hintaan sen hänelle ensin myydä niin, että jos se menee hyvin, niin sä saat siitä sitten referenssin itsellesi, suosituksen ja paljon kokemusta aivan varmasti.
No sitten jos mietitään, että oot vaikka perustamassa jotain pop-up-tyylistä juttua jonnekin, niin jalkaudu sinne, mihinkä sä haluisit sen. Mitä siellä ympärillä tapahtuu, miten ihmiset käyttäytyy siellä, minkälaista porukkaa siellä jo liikkuu, mihinkä aikaan. Jos se on vaikka joku kaupan piha, niin pysäytä siellä ihmisiä, että hei moi, jos mulla olisi tässä tämmönen vaikka pop-up-kahvila, niin tulisiko sinne, mitä sä haluaisit sieltä, mitä tarpeita sulla niin olisi. Eli lähde hyvin asiakaslähtöisesti jo kehittämään sitä sun juttua. No sitten jos se on joku semmonen, mitä sä lähdet vaikka digitaalisesti myymään, sanotaan, että sä oot lanseeraamassa vaikka verkkokauppaa tai haluat somen kautta lähteä jotain myymään, niin sä voit tulla kyselylomakkeen. Ja tämän kyselylomakkeen avulla sä voit kerätä tietoa niin kuin digitaalisesti, sähköisesti siltä kohderyhmältä, millä sä haluaisit sitä sun tuotetta tai palvelua myydä. Eli sanotaan nyt vaikka sä lähtisit jotakin kaulapantoja myymään koiran omistajille, koirille. Eli sittenhän sun kannattaisi hyödyntää, että sä teet kyselylomakkeen, että hei, mulla olisi tällaisia ja tällaisia kaulapantoja, ne olisi tämän värisiä, tämän kokoisia, niissä on vaikka jotakin vilkkuvia valoja niin, että ne on todella turvallisia koiralle, niin kuin lenkeillä pimeällä. Ja sitten sä voit lähteä hyödyntämään sun omia verkostoja, tunnetko sä jo koiran omistajia, voiko lähettää sen kyselyn niille, että hei, vastatkaa tähän, hyödyntää sun omia somikkanavia, pyytää kavereita, lähettää sitä eteenpäin tutuille, joilla on koiria. Facebookissa ylipäätään somessa hyödyntää ryhmiä, erilaisia keskustelualustoja, missä on koiran omistajia ja pyytää niitä vastaamaan, niin sä saat paljon tietoa sitten, että kannattaako miettiä vielä jotain asiaa ja miten se on saavutettavissa, ymmärretäänkö se sun tuote tai palvelu ja näin. Ihan valtavasti saat jo tuossa vaiheessa tietoa siitä, että kiinnostaako ihmisiä se sun juttu ja miten ne sitä ostaisi, onko niillä heti, että no joo, tuommoista myydään jo tuossa lähikaupassa, mutta että jos saattaisit tämmöisen asian huomioon, niin sitten mä sitä ostaisin. Ja sitten jos sitä palautetta alkaa tulla paljon, niin sä huomaat, että okei, mä tartun tähän. Ja sitten on tosi hyvä, että jos ei tunnu siltä, että se idea ottaa tuulta alle, niin sitten laittaa pelin poikki, että alright, tää ei nyt lähe. Se ei lähde ehkä nyt mulla tässä tilanteessa, tai sitten ihan sama vaikka olisi pohjattomat resurssit tehdä erilaista testaamista ja markkinointia ja myyntiä, niin se voi silti olla, että sillä ei vaan yksinkertaisesti ole tarvetta. Mistä ei näe omassa arjessansa sille minkäännäköistä tilannetta, missä ne sitä käyttäisi, niin ihan sama kuka sitä siis yrittäisi, niin se ei pakosta lähde lentoon se idea. No niin, sitten kun ollaan päästy tähän 10-lukuun, niin sitten ollaan jo aika pitkällä tässä suunnitteluvaiheessa. Eli 10 sä voit kirjoittaa tänne, että mikä on se sun idea, jota sä aiot testata, mikä on se asiakas kautta ihmisryhmä, jolta sä siis kysyt palautetta siitä ideasta, missä kanavissa ja millä tavoilla sä tavoitat tänne asiakasryhmän, millä aikavälillä sä haluat testata sitä ideaa ja keneltä sä aiot pyytää apua. Sitten päästään puhumaan vähän rahasta. On tosi tärkeää, että reaalisesti myöskin mietitään sitä, että paljonko se idean toteuttaminen maksaa ja mitkä on meidän ne ihan omat kuukausikulut. Se on tärkeää myöskin tuo kuukausikulujen ymmärtäminen siitä näkökulmasta, että sitten kun me mennään palkkatöihin, niin me ymmärretään jo siinä vaiheessa, kun me ollaan hakemassa sinne, että okei, sanotaan, että vaikka 800 € on meidän kuukausittaiset menot, niin kuin henkilökohtaisella tasolla. Sillä mä maksan mun laskut, mahdollisesti mun vuokran, omat menot, pakolliset lääkkeet ja harrastukset, Netflix-tunnukset ja tämmöiset asiat. Niin, että sitten ymmärretään, että paljon siitä palkasta jää, jos sä meet vaikka töihin ja saat 1200 € palkkaa, että no joo, paljon siitä jää verojen jälkeen ja saanko mä ne omat kulut kustannettua sillä palkalla. Ja kun tää on selvillä, niin on tosi helppo myös lähteä miettimään sit niitä ideoita, että no joo, jos mä vaikka 2 viikkoa pyörittäisin kahvilaa, niin minkälaisen tilin mä potentiaalisesti saisin sillä sitten tehtyä. Sehän ei ole tietenkään suunnitelmat ikinä mitään varmoja, mutta meille iskostuu ylipäätään semmoinen ajatusmalli tai osaaminen ylipäätään siitä, että me osataan vähän hahmottaa sitä kulurakennetta niiden ideoiden taustalla. Kun perustaa yrityksen, jolla on Y-tunnus, niin toki sitten täytyy tehdä tarkat ja realistiset laskelmat siitä, että paljonko tulee tehdä töitä, eli myydä tuotteita ja palveluita, jotta yrittäjänä pystyy elättämään itsensä, mutta tässä vaiheessa nyt ei lähdetä niin
raskaita laskelmia tekemään. Mutta kuitenkin toimivalla yritysidealla pystyy elättämään itsensä, eli kattamaan henkilökohtaiset kulut kuukausittain ja laittamaan vielä rahaakin säästöön. Eli parhaassa tapauksessa raha jää yli, joka voi hyödyntää ylimääräisiä hankintoja mukavaan tekemiseen, kaverin kanssa hauskan pitämiseen, hyvän tekeväisyyteen, sijoittamiseen ja niin edespäin. Ja parhaimman tuloksena saa tietenkin silloin, kun kulut on mahdollisimman pienet, eikö vaan? Sitten täytyy myöskin laskea vähän, että paljon se idean testaaminen kustantaisi. Sanotaan nyt vaikka, että sä tilaat Kiinasta lippiksi, joita sä myyt Instagramin kautta eteenpäin. Paljon ne lippikset maksaa, paljon rahti, tulli mahdollisesti, paljon bensakulut, kun sä käyt hakemassa ne lippikset postissa. No, paljon sulla menee aikaa, vaivaa, rahaa markkinointiin. Entä sitten, kun sä lähetät niitä lippiksi eteenpäin, paljon sulla menee siihen kustannuksiin, pakkausmateriaaleihin, postikuluihin ja niin edespäin. Onko sulla joku nettisivu niille, paljon se domaini maksaa ja niin edespäin. Niin tähän voi myöskin laittaa vähän sitten niistä yhteenlaskua niin, että tulee itselle semmoinen käsitys siitä, että paljonko sitten niitä lippiksiä pitäisi myydä ja paljonko niitä pitäisi myydä, että sä saisit kulut katettua ja jäisi jotain myöskin niin sanotusti viivan alle, eli plussaa. Tulokseksi sanotaan sitä, että kun sä lasket sun henkilökohtaiset kulut plus yrityksen kulut, niin on se summa, mitä sun pitää vähintään tienata. Ja jos se sun yritysidea tienaa sen verran, niin sit sä oot päässyt nollatulokseen ja sitten tosiaan siitä kaikki on plussaa, mutta sillä sä saat katettua kaikki kulut ja toivottavasti jää jotain itselle sitten myöskin, mistä maksaa palkkaa. Sitten täällä voi vähän kirjoittaa ylös, että minkälaisia markkinoinnillisia toimia sä aiot tehdä, että sä saavutat sen nollatuloksen vähintään tai sitten, että jäisi jotain sinne viivan alle ja saisit itsellesi säästöönkin siitä sitten rahaa. Ja mitä sä aiot tehdä sen nollatuloksen saavuttamisen jälkeen, jotta sitten teet idealla tuottoa. Eli tässä vaiheessa kannattaa tutustua brändäämiseen, markkinointiin ja myyntiin. Sitten täällä on esimerkiksi SWOT-analyysistä. Tää saattaa tuntua aluksi vähän, että what? Mikäs tää on? Mutta tää tulee tosiaan nelikenttäanalyysi SWOT englanninkielisestä sanoista strength, weaknesses, opportunities ja threats. Tämän työkalun avulla pystyy hahmottamaan näistä 4 eri näkökulmasta tätä omaa ideaa. Ja sitä kannattaa miettiä niin oman yhteiskunnan kuin globaalin näkökulmasta. Tähän työkirjaan pystyy nyt sitten valittamaan yhden idean ja miettiä sitä eri näkökulmista. Ja tässä on myöskin sitten toisella sivulla ihan konkreettinen esimerkki, joka auttaa sitten hahmottamaan, ymmärtämään tätä vähän paremmin. Kannattaa itse tutustua tuon työkirjan avulla tuohon esimerkkiin, niin se kyllä sitten aukeaa varmasti toikin. Eli minkälaisia vahvuuksia sun idealla on, entä mitä heikkouksia, minkälaisia mahdollisuuksia ja mitä uhkia. Aletaan päästä pikkuhiljaa loppupuolelle tässä kirjan läpikäynnissä, eli nyt ollaan 14. luvussa ja tässä on tosi tärkeä asia, eli pitchaaminen, hissipuheen pitäminen, myyntipuheen pitäminen. Rakkaalla lapsella on monta nimeä ja pitchaus on semmoinen, mitä usein käytetään tuolla yritysmaailmassa. Täällä on tosi paljon tietoa, ihan rakennetta siitä, että kun sä olet nyt pitchaamassa sitä sun ideaa, että mitä asioita sun pitää käydä sitten läpi, että ihminen ymmärtää sen sun asian. Ja täällä on tosi paljon myöskin esimerkkejä, ne auttaa sua hahmottamaan tätä myöskin tosi paljon. Hissipuhehan voi olla 30 sekunnista 5 minuuttiin, eli sen mukaan, missä tilanteessa sä oot, kerroks sitä ihan vaan kadulla jollekin hyvän päivän tutulle, läheiselle siitä sun ideasta, vai sit onko sulla joku tietty aika jossain yritysideakilpailussa vaikka, että missä sä sitä sun ideaa olet esittelemässä, niin sit sun on pysyttävä siinä annetussa ajassa ja lähteä rakentamaan sitä sun hissipuhetta sen mukaisestikin. No lyhyesti, jos käydään toi hissipuheen rakenne vielä tässä läpi, niin ihan ehdottomasti niin muista esitellä itsesi ja se ideasi. Kiteytä se mahdollisimman hyvin, minkä ongelman se ratkaisee ja esittele se ratkaisu.
minkälainen markkinapotentiaali se on. Ootko sä jo vähän kerryttänyt tietoa siitä, että paljonko olisi ostajia, käyttäjiä, yhteistyökumppaneita. Miten sä hinnoittelet sen tuotteen tai palvelun ja mihinkä se perustuu. Se ei voi olla ihan tuulesta temmattu itse. Senpä takia tässä pitää tehdäkin vähän budjetointia. Esittele, miten erotut muista samantyylisistä ratkaisuista. Miksi asiakas valitsisi juuri sinut? Esittele mahdollinen tiimi, yhteistyökumppanit ja tuo esiin oma osaamisesi. Usein, jos se idea on semmoinen, joka lähtee itsestä, omasta osaamisesta, niin se on tosi tärkeää tuoda se myös muille ihmisille esiin, koska he ei pakosta tunne sua ollenkaan. He ei tiedä, että mitä kaikkia osaamista sulla on. Onko sinulla esittää tuloksia, joita idealla on saavutettu esimerkiksi testausvaiheessa? Kerro niistä. Senpä takia se testaaminen on nyt sitten tosi tärkeää. Mitä odotat kuulijoilta? Kerro, tarvitsetko apua, rahoitusta tai palautetta. Opettele kertomaan ideastasi vakuuttavasti ja innostuneesti. Jos et itse ulkoisesti näytä olevan kiinnostunut omasta ideastasi, on muiden hankala uskoa siihen. Eli myy se sun idea muille sillä omalla esiintymiselläsi. Hyvä. Sitten täällä on 15 luvussa vielä erilaisia tärkeitä tahoja, mistä sä voit etsiä lisätietoa. Suomi.fi on erittäin hyvä nettisivu, mistä sä löydät tietoa niin palkkatöihin kuin yrittäjyyteen liittyen ja ylipäätään muihinkin elämän osa-alueisiin liittyen. Sitten on Suomen yrittäjät 4H-liitto eli 4H-yrittäjyys mainittuna. Vaasan seudun kehittämisyhtiö VASE, uusyrityskeskukset, Isonkyrön kehitys, nuori yrittäjyys ja talous, patentti- ja rekisterihallitus, yritys- ja yhteisötietojärjestelmä, verohallinto, TE-toimisto, aloittavan yrittäjän palvelut. Eli tietoihan on valtavasti on saatavilla, se saattaa olla tosi hämmentävää, kun lähtee etsimään tietoa, mutta Suomen yrittäjän sivut on ainakin tosi hyvä, mistä lähtee liikkeelle. Sitten täällä on muistiinpanosivuja vielä jäljellä, eli mä suosittelen todella lämpimästi, että kirjoittelet asioita ylös tähän työkirjaan, jollekin muulle paperille, vihkoon, puhelimen muistioon, niin ne lähtee sitten sillä tavalla myöskin jäsentymään siellä sun mielessä. Ja ei vitsi, teillä nuorilla on niin hyviä ideoita, että kertokaa niistä minulle tai sitten paikallisen yrittäjäyhdistyksen puheenjohtajalle tai muille yrittäjille, niin eiköhän ne lähde kaikki tavalla tai toisella eteenpäin. Mutta niin kuin sanottu, teillä nuorilla on ihan valtavasti hyviä ideoita. Toivottavasti tämä auttaa niiden kehittämisessä ja testaamisessa. Toivottavasti nähdään lähivuosien aikana niin paljon erilaisia ideoita tuolla katukuvassa ja somessa sitten. Ei muuta kuin tsemppiä ja mulle saa laittaa vielä joulukuun puoleen väliin asti niin viestiä, jos tarvii apua. Jos katsot tätä videota joskus myöhemmin, niin tosiaan niin kuin on lueteltu, niin täällä kirjastakin oli paljon noita eri tahoja, mihinkä voi olla yhteydessä. Ja ihan varmasti paikalliset yrittäjät myöskin auttaa ja kannustaa ja kuuntelee.